Moi! Mä oon Bahar Tokat, 23 vuotta, puoliksi turkkilainen, kotoisin Helsingistä. Mä haluaisin kertoa, miksi mä oon hyvä työntekijä. Ensinnäkin, mä oon rohkea. Kuinka moni muu muka uskaltaisi nousta lavalle kertomaan omia juttujaan? Timo Soini kävi Ranskassa osoittamassa mieltä homoavioliittojen vastaan. Ja siis se oli perustellut tätä sillä, että tämmöistä perinteistä avioliittoa ei kyllä pidä kumota. Ei se tarkoita sitä, että se kumotaan. Ja se saat olla kyllä, Timo, ihan edelleen naimisissa. Joo, en halua mennä Hakkaraisen kanssa naimisiin. Tulee sun pää pakottaa sen, että se on joko Hakkarainen tai Päiväisen. Okei, Hakkarainen kelpaa. Mä oon avulias. Se on ihan tuolla noin. Mitä? Pysähdy siellä! Mitä tarkoittaa valmiina? Mä oon tarkkaavainen. Mä oon määrätietoinen. Mitä sä haluat? Anna se laukku takas, jos sä et halua minkäännäköisiä ongelmia. Mitä sä meille mukaan on? Mä oon kärsivällinen. Mä oon joustava. Hei! Se laukku. Mä opin virheistäni. Mä osaan hoitaa monta asiaa kerralla. Ja mä pärjään silloinkin, kun olosuhteet on sitä vastaan.